keskushyökkääjä. Rasmus Jyväskylästä. Keskushyökkääjä. Laita hyökkää. Miika Roi Jyväskylästä. Laita hyökkää. Mikko Kokkonen, Mikkeli, puolustaja. Siitä nyt ollaan lähdetty, että täältä se pelipaikka itselle raavitaan ja ensi kauden Jukureissa pelata. Mitä se merkkaisi sulle saada pelipaikka liigajengissä nimenomaan Mikkelissä? No kyllähän se paljon totta kai merkkaa, että aina on liigassa ollut se tavoite pelata ja että kyllä se tosi paljon merkkaa ja nimenomaan sitten Jukureissa. Niin se olisi tosi hienoa ja tämä on hieno juttu Mikkelissä olla uusi juttu kaikille ja uutta kaikille kaupungille ja itselle ja se on niin kuin tosi iso asia kaupungille sekä mulle. Tuleeko siitä painetta, että sulla on päällä se tilanne, että näyttöjä tarvitaan päivittäin verrattuna siihen, että sulla olisi jo sopimus taskussa? No en mä tiedä. Sitä on saattanut, alkuun saattoi olla vähän, että pitää näyttää ja sitten kun päässyt paremmin mukaan, niin sitten on alkanut antanut vaan mennä ja ei ole niin enää sitten ressannut, että on se tietenkin kyllä siinä joskus sitten kun menee nukkumaan, niin saattaa vähän miettiä, että huomenna taas pitää näyttää, mutta ei sitä sitten mieti, että se on samanlainen vähän niin kuin joku tärkeä peli, että saattaa ennen peliä päikkärelle jännittää, mutta sitten kun pääsee peliin, niin sitten ei enää mikään jännittää. Suora kysymys, suoraan vastaus tarvittaa. Pelaatko ensi kaudella Jukureissa liigaa? Kyllä.